ilmeytymishommia ja katsellaan vähän, että mitä rasteja meillä tässä on ja mitä kuulumisia leiriläisiltä on. Seuraavaan hetken aikaa. Minkälaista meininkiä meillä leirillä tänä vuonna on. Kelithän on hienot, niin kuin varmaan kuvista välittyy. Eli aurinko on paistanut koko päivä ja semmoinen 16-18 lämmintä, niin oikein miellyttävät kelit. Meidän yksi luokkalainen, niin se pitää ei voi tästä päästä eroon. Tonne viivalle ja parin kanssa ja palloa pidetään koko ajan nokkojen välissä. Ja käsillä pidetään toistaan kiinni. Tuolla tavalla jo. Älkää pitäkö käällä sitä palloa. Pistäkää takaisin vaan ja siinä näyttää olevan. Enää ei voi perua meitä. Vielä vaan loppuun asti siihen. Ei oo pitkä matka. Ja sit Markku ja... Sinäkin heittelee. Käsillä ei pidetä palloa kiinni. Santa, pidä käsillä kiinni. Siinä menee, hyvä. Sitten jos se tippuu, niin uudestaan vaan. Pääs takas. Mitäs harjoitteita teillä on? Palloharjoitteita ja juoksuharjoitteita. Hei muut pojat, menkäähän sinne omalle paikalle. No niin, omalle paikalle hei. Jokainen menee vuorollaan. No mites leiri on lähtenyt käyntiin? No hyvin. Mitä harjoittanut? Mikä on ollut mukavinta tähän mennessä? Jääharjoitus. No, mitä se leiriltä odotat eniten? Turnausta. Turnausta. Paljon tulee tehoja? 5 plus 2. 5 plus 2, 7. Sillä ei melkein voittaa pistepörssiin. Olet eniten. Eero Kilpelä. Okei, eli maalivahti on idolina sitten ainakin näistä meidän vierailijoista. Tuleeko nimmaria? Jaa. Hyvä. Nyt pojat jatketaan. Hei, nyt on omille paikoille jonoon vaan. Moikka kamera. Moikka. Hei kumpaa. Moi. Moi. Hei moi. Halo. Nyt voi lähettää terveisiä. Nämä menee aamulla nettiin. Moi äiti. Terveisiä äiti. Moikka äiti. Moi äiti. Moi rakkaasti. Äiti. Meni perille. Äiti. Meni perille. Äiti, anna summa! Äiti, anna summa! Nuoriso-opiston väkille tää jonkun ryhmäytymistehtävä. Kato. Kuka seuraavana? Puhelin.
Liikkukaa vähän tonne päin. Oi ei! Hyvin. Osa tuli jo sunnuntaina ja Kaikki. kaikki tuli jo Joo, sunnuntaina. kaikki tuli jo sunnuntaina. Mitä sunnuntai ja eilinen päivä tehtiin? Laitettiin tavaroita valmiiksi. Majoitus tulee kuntoon. Kyllä. Varusteet. Joko väsyttää? Vähäsen. Mutta muuten ihan ok. Joo. Mitä sä odotat eniten leiriltä? En tiedä. Muuten... Nyt kyllä hauskaa. Niin, kyllä kyllä. Kuinka monta teitä